Eli tervetuloa taas Leffaview Konserttiin. podcastin pariin. Konserttiin. Kuten äänestä kuulee, niin mukana on myös Mikä Homma podcastissa tuttu Allu. Morjesta, Morjesta, morjesta. Allu. Morjesta, morjesta. Menee hienosti päällekkäin höpötykset, mutta se on sitä. Tällä kertaa siis, jos joku osasi meikäläisen tyylikkäästä laulannasta kertoa, niin me puhutaan House of the Dragonista ja sen kakkoskaudesta. Eli vaikka meikäläinen esittelee täällä YouTube-katsojille Steelbookia, jonka juuri ostin ykköskaudesta, niin ei puhuta siitä, puhutaan kakkoskaudesta. Eli House of the Dragon, tuo Game of Thronesin spin-off esiosa, se sai kakkoskauden tuossa ja sekin tuli päätäntöön tuolla Max-suoratoista palvelulla. Ja aloitetaan ihan ensin siitä, että mahtavaa, että Allu pääsi juttelemaan tästä meikäläisen kanssa. Meikäläinen juuri, kun aloimme nauhoittelemaan tuossa hetkeä aikaisemmin, huomasin aamulenkillä, että jaha, Allu on omassa podcastissa ehtinyt tästä jo puhua, mutta en lähtenyt kuuntelemaan, jotta on tuoreempaa kuulla, mitä hän kertoo tässä. Kerros, Allu, ihan ensimmäisenä tämmöinen, että miten sulla on toi suhde tuohon Game of Thronesiin, miten sitä katsellut ja sen kautta sitten tätä House of the Dragonia, ja onko tullut luettua näitä Martinin kirjoja? No aloitetaan siitä, että ei ole tullut luettua, ja tosi kiva, kun pääsin jälleen tänne vieraaksi. Mehän juteltiin House of the Dragonin ykköskauden jostain jaksosta, yksittäisestä jaksosta silloin kun sä kävit viimeksi niitä tällä tavalla läpi. Ja joo, tosiaan kerättiin tuossa pointtaa klikkaa Miikalle terveisiä juttelee tästä tuonne podcastin puolelle, mutta me tehtiin se heti, kun oli tullut tämä kausi, niin nauhoitettiin, vaikka nyt vasta julkaistiin, niin varmaan vähän mietteet kerännyt muuttumaan tässä matkan varrella. Game of Thrones, yksi lempparisarjoista, niin annan sille jotenkin aika paljon anteeksi myöskin niille vikoille kausille, vaikka monet ei anna. Just tämä, kun ei oikein voitu jäädä odottelemaan sitä kirjaa, että muuten olisi näyttelijät ikääntyneet huomattavasti tässä välissä. Että se oli aika mahdoton tehtävä. Eikä se nyt ihan putkeen mennyt, mutta mä niin tavallaan ymmärrän sen. Että mulla se ei niin liikaa haalista, vaikka tiedostan, että se ei ole samalla tasolla. Olisi tullut aika pitkä odotus, kun eihän sitä edelleenkään sitä kuudettakaan kirjaa ole tullut vielä, niin olisi sarja aika pitkä. Se vähän pari vikaa kautta Arya Stark on yhtäkkiä keski-ikäinen ja sitten ihmettelee, että mikä tässä nyt on tapahtunut välissä. Mutta joo, ehkä nämä spin-offit on vähän semmoinen, että en tiedä, kyseenalaistaako niitä, mutta niitä ei oikein osaa samalla tavalla ottaa ehkä vastaan, että se vähän vaatii semmoista, että sen pitää niinku todistaa vielä erikseen sitten itteensä. Ja tämän House of the Dragonin ykköskausi, kaikki ne aika hyppyineen kyllä toimi meikäläiselle todella hyvin, mutta just ehkä vähän nyt on tulossa se toinen TV-sarja myöskin, se Knights of Seven Kingdom, niin se kanssa, kun tästä ruvetaan lypsää enemmän, niin se ehkä mua vähän huolestuttaa, mutta House of the Dragon on kyllä osoittanut sen, että spin-offeille on myöskin paikkansa. Kyllä. Puhutaan nyt siis tästä kakkoskaudesta ja ollaan me sen verran härskejä, että ehkä me vedetään suoraan ihan spoilereilla, suoraan syvään päätyyn niin sanotusti, koska tämä on nyt muutama viikko sitten loppunut jo tämä kausi ja jos nyt joku haluaa sen katsella ensin, niin se on helppo katsoa sieltä Maxista, ei muuta kuin pyörimään, se on tiukka 8 jaksoa, ei se kauan kestä. Ja mun täytyy sanoa tässä se, että meillä Allun kanssa meni vähän aikataulu ristiin sen verran, että kun meidän piti jo nauhoitella aiemmin, mutta sinänsä hyvä, koska me katsottiin tämä nyt emännän kanssa tämä sarja sitten tästä uudelleen, tai tämä kausi, koska hän ei ollut sitä katsonut, itse härskisti katson aina heti ensin ja sitten yhdessä myöhemmin, niin me ehdittiin katselemaan tämä loppuun tämä tokakausi, niin pari kertaa nyt ehtinyt se jo katsastamaan. Katoiko sä ekalla kerralla se silleen viikkotahdilla vai miten sä katsoit? Kyllä, ehdottomasti aina viikkotahdilla ja niin nopeasti heti maanantaina kun pystyy, että jos nyt käy niin, että aamutuimaan hereillä heti, niin
äkkiä katsomaan. Esimerkiksi tuossa kesälomalla olin sopinut 1 viikko niin, että lähdetään kaverin kanssa käymään tuolla Tampesterin päässä, silloin kun me Allun kanssakin nähtiin ohimennen, niin se oli maanantai-päivä, niin meikäläinenhän oli sen aamulla äkkiä, piti hiukan aikaisemmin herätä, että ennen kuin lähdetään automatkalle, niin ehdin sen siinä sitten katsastamaan vielä. No niin, tuossa vauva-arjessa kun muutenkin unta on niin riittävästi, niin hyvä, että olet valmis tekemään tällä teitä uhrauksia. Mulla oli toistapäin, että mä taas säästelin. Mulla oli sekä The Boysin kanssa että tämän kanssa se, että mä katsoin tämän parissa illassa tai parissa päivässä. Et mä oon jotenkin nauttinut siitä, että pääsee bingettään ja sitten mulle taas puoliso katteli tätä kerran viikossa ja sitten mä kävelin täällä kotona silleen, niin kattelin maahan ja olin pelokkaana sen aikaa, kun The Boys ja House of the Dragon pyöri viikoittain ja mä tiesin, että mä katson tuota vasta kuukauden päästä. Okei. Aikamoista. No mutta miten sitten tämä House of the Dragonin kakkoskausi, tämmöinen niin kuin yleinen kysymys, miten se toimi sun mielestä? Esimerkiksi jos verrataan ekan kauteen, jatkuko samana, parempana, heikompana, tai mitkä fiilikset sulla jäi niin kuin tästä tokasta kaudesta nyt? No jos positiivisia lähdetään hakemaan, niin ainakin toi, että se ei ollut tätä aikahyppelyä, oli helpompi pysyä kartalla, koska tässä on niin valtava määrä hahmoja ja näiden sukulaissuhteita, jotka on sitten niin kuin kanssa, että joku on toisen eno ja aviomies ja toi on ton pappa ja toi on samalla se isä ja veli ja serkku ja serkun kaima, niin koitti pysyä niissä perässä, niin se oli huomattavasti helpompaa tällä kaudella. Ehkä tämä ei kumminkaan ihan lupauksia lunastanut, kun miettii sitä ekan kauden loppua, että sota on alkamassa. Tässä nyt jonkin verran sitä saatiin, ja nyt sitten tämän kauden jälkeen on sota myöskin alkamassa. Musta tämä vähän tuntuu tämmöiltä pohjustuskaudelta, vaikka tämä oli laadukasta, mutta sitten tämä ei oikein kumminkaan lunastanut, ja monethan on ottanut tämän vähän ristiriitaisesti vastaan. Joo. Siis no sanotaan nyt suoraan, että ensinnäkin varsinkin vikaa jaksoa, niin moni sanoo, että se oli vähän niin kuin 70-minuuttinen traileri tulevaa kautta varten. Mutta mun mielestä oikeastaan koko kausi tuntui välillä vähän sellaiselta, että onko tämä niin kuin pohjustus sitä sotaa, koska me ei sitä vieläkään saatu. Toivon mukaan nyt saadaan se kolmoskaudessa. Tässä niin ilmoitettiin, sitä on nyt lupailtu ainakin. Niin, ja tässä just ilmoitettiin, että 4. tulee olla se viimeinen, niin toivottavasti se sota nyt alkaa sitten 3, ettei vasta 4. tulee tosi pitkät odotukset. Saatiinhan me tässä finaalijaksossa kumminkin yksi suuri taistelu, eli mutapaini, että se on se varmaan mitä katsojat odotteli. Ehdottomasti. Mutta tämäkin sarja jatkaa aika lailla Game of Thronesin teemaa, eli semmoisia isoja taisteluja on, mutta ne vähän niin kuin skipataan. Täällä oli nämä pikkuset suvut, mitä ne oli, Brakenit ja Blackwoodit, vai kun keskenään siellä taisteli, niillä oli ollut vuosisatoja se sukukiista, maakiista ja näin, niin yksi jakso alkoi tällä ja sitten siinä meni yhtäkkiä hypättiin, kun kaikki oli kuolleena siellä tyyliin maassa. Ja, tämä on vähän sama jatkuu, eli skippaillaan jonkun verran taisteluita. Toki meillä oli tämä 4. jakso varsin mukava lohikäärme taistelu siellä kylläkin. Kyllä, se oli huikea. Joo. Sanotaan kuitenkin, että mä tykkäsin tästä kaudesta, joskin ei ehkä yhtä hyvin niin kuin se eka kausi, vaikka niin kuin sanoit, siinä oli paljon aikahyppyjä, ja tässä niin kuin tunsit jo hahmoi, sä niin kuin pysyit hiukan paremmin kärryillä siitä, että kuka kukin on, ja ne hahmot pääsi vielä enemmän niin kuin kehittymään eteenpäin, mutta silti se vaan ei ihan päässyt, ehkä just siksi, että tämä hiukan pitkittyy eteenpäin koko ajan, sitä kun me ei vieläkään päästy sinne niin kuin kunnolla sotaan, mutta mä tykkään myös siitä, että tässä on vähän semmoinen rauhallisempi ote, että päästään niin kuin, kerrotaan rauhassa niin kuin hahmoja, sitä politiikkaa siellä taustalla, ja sitten varsinkin näitä niin kuin normaali-ihmisten arkea näytettiin paljon siellä Kuninkaan satamassa, ja miten sitten nämä vihreät heitä siellä kohteli niin sanotusti, koska köyhille ei sitten paljon annettu, tai näille tavallisille ihmisille paljon rakkautta sieltä suunnasta. Kyllä. Ja just mullakin, mä niin kuin nautin tästä, että ei tavallaan ole pelkkää sitä actionia. Monet sitä haluaa paljon enemmän. Kyllä mäkin siitä siis tykkään ja tälleen, mutta tavallaan se actioni
turruttaa myöskin hyvin nopeasti, että sitten jos niitä pohjustetaan ja niistä hahmoista, niin kuin, no okei, tässä en tiedä alkaako hahmoista välittää, koska tässä ei nyt hirveästi semmoista hahmoja ole, mutta niitä pohjustetaan. Ja ehkä mulla nyt tämä, että tämä voi sitten, kun tämän katsoo joskus kaikki 4 kautta, niin tämä voi toimia huomattavasti paremmin tämä kakkoskausi. Että niin pohjustaa, mutta kun tämä ei oikein lunasta sitten niitä, mitä ihmiset ehkä odottaa. Ja sitten kun joutuu sen 2 vuotta taas odottaa niin kuin lisää seuraavaa kautta, niin se on aika niin kuin kova homma sitten kyllä. Mutta kyllä mulla jotenkin kumminkin semmoinen fiilis on, että niin kuin, kun tämä oli, jokainen jakso oli tosi hyvä, mutta niissä ei aina niin kuin vaan ollut sitä, mitä odotti. Kyllä mä viihdyin tämän parissa ja tiedostin katsovani tosi laadukasta sarjaa koko ajan, mutta sitten just kun tämä tulee niin kuin 2 vuoden välein ja sitten niin kuin, sit tulee tämä annos tästä, niin se jätti vähän nälkäiseksi, että se ottaisi se niin kuin maha kurniin nyt sitten 2 vuotta. Joo, siis nimenomaan. Miten esimerkiksi, kun sä aloit tätä katsoa, niin katsoitko sä uudestaan eka kautta tai muistitko sä, mitä siinä oli viimeiset 2 vuotta sitten tapahtunut? Mä meinasin, että mä olisin alkanut katsomaan sitä, että mä olisin katsonut sen kokonaan. Mä katsoin tämmöinen hieman pidemmän recapin YouTubesta, että niitä mä oon tupannut katsomaan tommotteesta, että sitten on vähän säästellyt, että musta tuntuu, että tämänkin mä katon tyyliin kokonaan sitten, kun se 4. kausi alkaa, että katon sitä ennen sen koko homman. Samalla tavalla kuin Game of Thronesissa, että ajotan sen siihen, että sitten on myöskin se, että se palkitsee sieltä välistä sitten, että kun ei muista näitä ekan kauden tapahtumia niin tarkasti. Niin sitten kun siitä on kulunut se 10 vuotta kumminkin ekasta katselukerrasta. Joo, siis tämä on vähän tätä nykysarjaa, miten tehdään tosi paljon, että näissä isoissa produktioissa siinä tulee yhtäkkiä aina se niin kuin 2 vuotta siitä kausien väliin. Ja meikäläisellä, kun toi muisti on aina ollut vähän heikomman puoleinen, niin se niin kuin 1 vuosi väliä niin tuntuu olevan aina vähän paha. Saati sitten se 2 vuoden niin kuin odotus, niin kyllä siinä sai hiukan katsoa. Mä katsoin ihan vaan sen mikä recappi siinä Maxilla tuli alussa, mikä niin kuin pikaseen kertoi. Kyllä sitä aika hyvin muisti taas asioita, mutta nyt ihan on sattunut tulemaan jotain asioita niin kuin vastaan netissä tästä ykköskaudesta pätkiä. Mä ajattelin, että ai niin, tässä oli tällainenkin hahmo. Joo, niin, enhän muistanutkaan, mutta muistin heti sitten, että joo, tälläkin kävi vähän huonosti ehkä tälle hahmolle. Kysytään sitten vielä sellaista, että onko sinulla joku oma suosikkihahmo, minkä niinku, esimerkiksi, mitä sä odotat aina, että nähdään eteenpäin tämän hahmon niinku, tarinaa tai mitä hän tekee? Tai oliko joku semmoinen, mikä oli vähän pettymys niinku, tarinakaari esimerkiksi tällä kaudella? No Daemon oli ehdottomasti pettymys tällä kaudella, koska hän oli niinku herkullisin ekalla kaudella ja tykkää Matt Smithistä valtavasti. Varsinkin tuossa The Crownissa teki vaikutuksen itselle. Morbiusta en ole vielä katsellut. Eikö ollut siinä? Joo, valitettavasti. Mä katsoin sen joskus. Mutta hänen se, että hän niinku jammaili siellä koko kauden, niin se oli vähän. Ja sitten kun no just Rhaenyra, niin hän on semmoinen kumminkin, jota jonkin verran kannustaa, ja hän tekee niinku semmoitteita ratkaisuja, mitkä itse ymmärtää ja mitä itse niinku ehkä tekisi myöskin niinku vallassa. En siis rupea sukulaissuhteen kanssa niinku avioliittoon, vaan tarkoitan, että juurikin tuo poltetun maan taktiikka, että hän haluaa siellä rauhaa ja tehdä rauhassa asioita, joka ei sitten tuo katsojalle kovin paljon mielihyvää siinä mielessä, että jos hän olisi silleen, että nyt mennään, niin sitten tapahtuisi paljon. Sitten se on tommoinen samaistuttava hahmo. Samoin nämä tämä Aemond, jolla on silmälappu ja valtava lohikäärme, niin häntä oli hyvin mielenkiintoista seurata. Ja sitten mä sanon vielä, Hugh on noussut nyt uudeksi tämmöiseksi suosikiksi. Hän on vähän semmoinen, mikä tästä sarjasta on puuttunut, eli tämä sitten perusasukki, Targaryenin äpärälapsi sitten, joka nousee sieltä kansan normiriveistä. Ja hän on vähän saman tyylinen, jotenkin mulla tulee hänestä niinku olemuksesta, ulkonäöstä ja tälleen mieleen just Jorah Mormonttia ja toi Stannis jotenkin, että tämmöinen niinku karismaattinen johtajahahmo, mikä tästä on vähän puuttunut tästä sarjasta. Hän on semmoinen, jota rupesi heti kannustaa. Joo. Noin niinku suosikit on niitä monia muitakin, koska tässä on valtava määrä hahmoja. Mitäs sulla? No siis,
Siis on, ja sitten kun varsinkin, niin kuin sanoit, niin tällä kaudella tulee niitä uusia hahmoja, tässä tulee näitä äpäriä myös mukaan, ja tämä Hugh on tosi just sellainen, että mua kyllä ehdottomasti kiinnosti, ja nyt kun mä katsoin tämän uudestaan, niin sinänsä ihan hyvä, että katsoin, niin en muistanut, että hänhän on heti ekas jaksossa myös mukana. Hän käy juttelemassa kuningas tälle pikkukuningaalle, Aegonille siitä pyytämässä vähän apuja, koska menee huonosti ja näin. Hän oli ollut rakentamassa näitä isoja lohikäärmeen tappaja jouskareita sinne kuninkaan satamaan ja sitten siinä toimi niin, että he joutuivat ensin rakentamaan niin kuin omasta pussista ja sitten heille maksettiin vasta, kun ne oli niin kuin valmiit, ne ostettiin niin kuin siitä, niin hän toivoi, että voisiko saada ne rahat ensin, kun alkaa tekemään ja näin niin siellä. Niin mä en muistanut, että hän tuli heti alusta asti mukaan. Mä muistin paremmin tämän, kun tämä Ulf tulee mukaan, joka siellä sitten leveli tavernassa kavereille, että mä olen Targaryenin sukua, ja sitten hän aina, ota tuosta vähän juotavaa. Kyllä. Sitten lopussa, joka istui hyvin hovin etikettiin sitten lopulta. Joo, ehdottomasti. Mutta niin sopi tosi hyvin siihen, että sitten kun tuli se hetki, että hän niin äpäriä pyydettiin sinne lohikärmekivelle, niin sehän oli, että en mä välttämättä olekaan sukua oikeasti. Ja kaverit oli, että oot sitten ryypännyt meidän piikkiin täällä ja levellyt sille, ja sitten ei ollut, niin tuli. Mutta joo, mä tykkään tästä Hughes tosi paljon. Ja myös nämä Velarionin äpärät vaikuttaa hyvin mielenkiintoiselta. Niin kuin toinen saa sen lohikärmen, kun lohikärme tulee etsimään sitä suoraan sieltä. Se oli aika hauska niin kuin tommonen yllätys siihen, mitä ei odottanut itse yhtään. Ja sitten taas toinen on selvästi se enemmän merenkävijänä, niin kuin isäukkokin siellä. Mutta tämä kausi teki mielenkiintoisesti se kertoo tätä äpäräjuttua taas, mikä tässä on tosi niin kuin vahvasti. Game of Thronesissakin sitä oli, mutta tässä on niin kuin vielä enemmän sitä, että tulee nyt, kun heille tulee tämä tilanne, että näille annetaan niitä lohikäärmeitä siellä sitten, niin sitten taas miten paljon tämä kuningattaren poika ei sitten taas yhtään itse tykännyt siitä ideasta, että niin kuin äpärille, vaikka hän itsekin sit periaatteessa vähän niin kuin on niin kuin äpärä sellatti, että niin tämä on hyvin mielenkiintoisesti leikitteli näillä asioilla. Kyllä, mutta hän oli kumminkin saanut sen kasvatuksen siellä hovissa sitten, että hänellä oli ne niin kuin kunnossa, että hänellä kanssa oli kova paikka kyllä istua samaan pöytään näiden kanssa, jotka ei osannut ihan käyttäytyä kuningattarelle niin kuin miten kuuluisi. Kyllä. Seurassa. Niin, ja sitten muita suosikkihahmoja tosiaan, mä jo tykkäsin ykköskaudesta valtavasti Daemonista, ja tämä kausi meni aika haahuiluksi, se, että tässä hän meni Harrenhal ja Harrenhalissa kummittelee aina, ja sitten hän näki näitä näkyjä ja muuta, niin se oli ihan hyvä idea, mielenkiintoinen juonenkäänne ja näin, mutta sitten kun se kesti vähän liikaa, se oli se koko kauden. Muutama jakso sitten niin kuin vaikka tai jotain, että se oli ihan tärkeää niin kuin hänen hahmonkaarensa kannalta, mutta sitten kun sitä kesti koko aika. Niin. Vähän semmoinen, että olisi pitänyt saada se loppumaan nopeammin ja keksiä hänelle jotain muuta. Että oliko tässä just se, että he tiesi, että niin kuin hänen kaari tässä jaksossa tai kaudella alkaa näin ja sitten se loppuu tähän ja sitten ei ollut mitään muuta sinne väliin niin sanotusti, niin sitten se meni vähän sellaiseksi haahuiluksi. Joo, kyllä. Ja samoin toi pitää sanoa, että se oli myös jännä, kun mehusteltiin siinä alussa Starkeilla, että käydään muurilla ja tälleen. Ja sitten oli monta niin kuin recapia, mä en nyt aina kelaa ne recapit, kun mä katsoin putkeen. Kerkes vaan näkee se, että näkyy sitä muuria vähän siinä recapissa. Sitten mä että okei, no nyt ne Starkit tulee takaisin, mutta ei niitä tullut koko kaudella. Niin lopussa nähdään hiukan, kun ne marssii sinne etelään. Kyllä, mutta ei se riittänyt. Ei. Se oli just se asia, mitä mä tykkäsin tosi paljon, että kun se eka jakso alkaa siltä, että nyt mennään ensin vähän, Winterfell vilahtaa siinä ja sitten mennään muurille ja Starkit tulee mukaan ja sitten se on muutamassa minuutissa ohi ja sitten me ei nähdä koko kauden aikaan niitä. Mä olin sellainen, että hei, se oli se, mitä ei ekas kaudessa ollut, Starkkeja ollenkaan. Niin nyt ne tulee niinku mukaan ja sitten se olikin vaan pari minuuttia, että ei ne vielä tule, kyllä ne sieltä joskus sitten. No nyt ne marssii ja toivottavasti ne sitten marssit kanssa kolmoskauden lopussa samalla tavalla, että on niin kuin homma edennyt niin pitkälle.
marssii sen, kun marssi tietty pitkä pohjoisesta etelään on, että ehkä siinä menee kauden verran sitten vielä. Niin kävelee sitten neloskaudella ja jatkaa spin-offin parissa sitten seuraavaksi. Niin, spin-offs. Sitten meitä huijattu. Starkkien kävely on se sarjanimi. Kyllä. Long Walk. No just näin. Walking Dead. Joo. Joo, okei. Niin, ja sitten oli sanomassa, että olen myös sitä mieltä, että mä tykkään tosi paljon jotenkin Eamondista. Se on niin mielenkiintoinen hahmo, vaikka se niinku on just helposti nähtävissä, miten sillä vaan menee yhtäkkiä hermo. Ja sitten se niillä oli hyvä suunnitelma siellä kun he päätti hyökätä niiden pikkulinnojen kimppuun niin sanotusti ja napata se rannikolta kaikki itselleen, jotta ei sieltä sitten pääsisi lohikäärmekivet niin helposti tulemaan sitten rannikon puolelle. Ja sitten siellä oli ovelasti, se oli siellä jättilohikäärmensä Veikarin kanssa odottelemassa rauhassa ja sitten sieltä hyökkäsi. Se oli tosi niin kuin mielenkiintoista ja sitten nähtiin, kuinka paljon hän tykkää veljestään ja ei paljon napostellut, että kunkku siellä oman lohikäärmeen kanssa tuli, vaan hyvin voidaan polttaa siinä menemään sitten, että nähtiin sitä ilkeätä puolta niin kuin vielä enemmän tässä, vaikka hän oli pahoillaan siitä, mitä niin kuin viime kauden lopussa kävi sitten, niin kuin hän poltti tämän serkkunsa sinne, mutta silti ei hän, vaikka hän oli pahoillaan tällaista asioista, niin silti hän jatkoi oikeastaan vähän niin kuin samoilla linjoilla tässä taas menemään. Menee vielä siitä, että se oli hyvin kylmäävä kohtaus kyllä, ja aina kun näkyy tämä Veikari tuolla ja Eamond, niin oli. Ja sitten kun oli jännä, mä näin jonkun kuvan tästä, että hänellä oli aika vähän niin kuin screen timea tällä kaudella, mutta kun hän oli niin merkittävä aina, kun hän näkyi ja hän oli tosi vangitseva. Ja hän on jotenkin semmoinen hyvin, se näyttelijäkin on jännä semmoinen niin kuin teatraalinen, hänellä on jotenkin jännät liikkeet ja kaikkea, niin se on jotenkin aina erottu. Hän oli yllättävän vähän ruudulla verrattuna, minkälaisen vaikutuksen hän tekee tälläkin kaudella. Kyllä. Sitten yksi, mikä täytyy mainita mun lemppareista viime kaudella ihan vaan, koska on niin pirun hyvä näyttelijä, niin Otto Hightower, Kuninkaan koura. Niin, mutta oliko hän tänä kaudella? Niin, jäi yllättävän lyhkäiseksi tällä kaudella lopulta se rooli, että siellä sitten, kun kuningas oli vaihtunut, niin meni sitten hermot tähän neuvoon ja pisti sitten papan pihalle kouran duunista, ja sitten hän ei nähtykään loppukautena niin kuin ollenkaan, muuta kuin siellä loppupikku-tiiseri, että hän on jonkun vankina. Oliko hän niin kuin laivassa vai missä hän oli? Mä en oikein saanut vähän jotenkin se niin, oli semmoista, että olisiko se ollut laivassa, en tiedä. Niin, vai kärryssä vai mikä, joo. Mutta tällä kaudella ehkä myös yksi, millä oli tosi hyvä tarinankaari, niin oli tämä kuningas Aegon. Nähtiin se, koska hän on niinku semmoinen just, miten mä sanoisin, semmoinen, että on just noussut valtaa, hän yrittää vähän niin kuin pärjätä. Eka jaksossa nähdään heti, miten hän on, ollaan reiluja näille alamaisille, kun tulee pyytämään häneltä. Sitten sieltä tulee aina koura, ei me voida näin tehdä oikeasti. Ja sitten hän oli, mulle kerrottiin, että ei me voidakaan näin tehdä. Ja sitten hän käy vähän kavereita, hän nostaa omia kavereita sinne kuninkaan kaartiin mukaan ja ne käyvät heidän kanssa vähän ryypyllä ja naisissa ja näin, ja sitten hän kuitenkin turhautuu siihen, että kun hän on se kuningas, mitä nähtiin taas toisella puolella myös Rhaenyran kohdalla, että hän kyllästyy siihen, kun hän ei pääse actioniin, mutta tämä kuningas olikin sellainen, no hitto, minähän lähden sinne actioniin ja nappaa lohikäärmeensä, ja sitten kun siinä käy vielä huonosti hänelle, niin sitten sen jälkeen kun nähtiin, niin oli kyllä vähän, että niinku hienosti tehty tämä, että alkaa hiukan käydä sääliksi, vaikka tämä ei mitenkään mukava hahmo myöskään ole, niin sen tarinankaari toimi aika hyvin tällä kaudella. Kyllä, ja mielenkiintoista nähdä, mihinkä se menee. Että siinä on se Lärys, joka on myöskin tämmöinen rampakaveri, että he lähti niinku yhdessä sieltä sitten maanpakoon. Ja mielenkiintoista nähdä, minkälaisia juonia he juonii, että siinä voi olla aika niinku herkullisia juonenkäänteitä, poliittista peliä, selkään puukotuksia tulossa. Että musta tuntuu, että kun nyt hän on vielä aika romuna, mutta kun hän sieltä nousee, niin voi olla
voi olla aika katkera veljellensä ja Mm. minkälaista hän saa sieltä niin kuin keksittyä tämän Larryn opissa, että en Mm. tiedä. Mutta Niin, ja tykkäsin jos, taas tällä kaudella jo. joo, ja sitten yksi hyvä uusi sivuhahmo myös, mikä oli, niin oli tämä Lärysin setä, joka siellä Joo, Harrenhalissa piti komentoa. Hän oli tällainen niin mukava veikeä kaveri, joka sitten aina välillä katsomassa, kun Daemon siellä sekoili omiaan, niin hän oli hyvin hämmentynyt siitä, että toinen piti itseään kuninkaana ja oli aina heittämässä hyvää kommenttia väliin siihen, että, niin, että siis kuninkaan sä oot niin kuin puoliso, että sä et ole se kunkku, hei muista tää tarkkaan. Ja oli semmoinen veikeä lempeä kaveri siihen kaikkien näiden ilkeiden niin kuin lisäksi. Joo, ja tämä vähän kaipaa enemmän tämmöistä näin kanssa. Että, no just kun Damon ei ollut kovin hauska tällä kaudella, en tiedä oliko hän ekalla kaudella, mutta hän oli semmoinen niin viihdyttävä ja tämmöinen tyly ja kaikkea arvaamaton. Mutta kun tästä vähän puuttuu tästä näin semmoinen, en mä kaipaa, että tämä on semmoista pelkkää huumoria, mutta niin kuin joku pieni, esimerkiksi mitä Tyrion oli Game of Thronesille, tiedätkö, että siellä on sarkastisia heittoja, niin tässä me saatiin pikkasen sitä, mutta mä ehkä kaipaan sitä vähän lisää vielä tähän näissä niin kuin, vaikka tämä nyt kuuluu olla mikään Game of Thrones, mutta jotain ton tyylisiä hahmoja myöskin. Joko niiden hauskuutta nostaa tai sitten tuoda lisää tämän tyylisiä hahmoja, en tiedä. Joo. Sitten täytyy vähän puhua myös, mua kiinnosti jo hiukan viime kaudella niin tämä velikaksikko, Eryk ja Äryk, ja niin kuin heidän tarina oli... Nämä kaksoset siis. Niin, just, niin kuin, toinen oli toisella puolella ja toinen toisella puolella, ja se vaikutti viime kaudella jo niin kuin mielenkiintoiselta, ja tässä sitten tämä ovelana twistinä, että niin kuin toinen lähetetään murhaamaan kuningatarta sit sinne lohikärmekivelle naamioituneena veljekseen, mutta sitten se jotenkin, se loppu oli vähän semmoinen, että hitto vielä nyt niin kuin molemmat kuoli siinä sitten, ja sitten me ei niin kuin saatukaan enempää, koska nämä vaikutti mielenkiintoisilta niin kuin hahmoilta. Mä ymmärrän sen, se loppu oli sinänsä, että joo, hän oli pettänyt kuningattaresta, hän risti oman henkensä myös, mutta sitten se laittoi, että no hitto vielä oli mielenkiintoisia hahmoja, mä olisin halunnut lisää, että tekee just sitä välillä, että niin kuin mitä Game of Thronesikin, että just sellaiset mielenkiintoiset hahmot, mitä sä haluat nähdä lisää, niin niillä käy huonosti. Et oli vähän sama kuin nelosjaksossa, sit, kun tulee tämä iso lohikärmetaistelu, niin miten siellä sitten miten siellä sitten käy huonosti tälle yhdellä myös meikäläisen lempihahmoista, eli The Queen Who Never Was, eli tämä, hitto mun mennään aina sekaisin, se on niin lähellä sama kuin Rhaenys, joo. Joo, niin miten yksi mielenkiintoinen hahmo, ja tälläkin kaudella just sellaisia hyvin pikkusen eteenpäin hahmoja, mutta sitten hänellekin käy ikävät siellä taistelussa. No, mutta mun mielestä tämä tarvii tämä sarja just tämmöistä, ja tässä mun mielestä tällä kaudella ei nähty tarpeeksi tämmöistä, että kun Game of Thronesissakin oli just hienouksena se, että piti pelätä näiden hahmojen puolesta. Tässä nyt turhankin vähän listettiin porukkaa mun mielestä, vaikka ne tuntui niin kuin semmoista, että niin kuin surettiin, että tämä hahmo oli jäähyväistä, mutta tämän tyyliset sarjat kaipaa sitä, että pitää olla peloissaan hahmojen puolesta. Siis nimenomaan, kaksosista mä haluan sanoa se, että mä ymmärsin sen silleen, että siinä niin kuin se Hyvis tai se Rhaenyran puolella oleva veli voitti sen taistelun ja sitten hän tappoi itseänsä sen takia, ettei hän pysty todistamaan, että hän on se oikea veli. Näin mä sen ymmärsin siinä kaksoessa. Ja sitten mietin, että toi varmaan kiva lukea tuon näyttelijän käsikirjoitusta tästä jaksosta silleen, että mulla on 2 roolia tässä näin, tulee uuden jakson käsikirjoitus. Se varmaan lukee se tälleen näin, en tiedä. Käännössä. Siinä tapetaan tämä toinen näistä pelistä. Tämä toinen kuolee kanssa. No se oli siinä sitten mun osalta, että tupla rooli vaihtui nopeasti, ei roolia ollenkaan osaa. Kyllä. Mutta tosiaan siis, joo, mä oon sillä samoin linjoille tässä, niin kuin Game of Thronesissakin ne yllättävät kuolemat oli ehkä just parhaita, koska Game of Thronesissa esimerkiksi yksi niin kuin mikä oli niin kuin pahin niiden alkuyllätykset ensin, kun Ned Starkilla kävi ja Robb Starkilla huonosti,
Niin sitten tuli uusi, meikäläinen oli että täällä on tämmöinen uusi tyyppi, Red Viper, Oberyn Martell, vaikuttaapa mielenkiintoiselta, ja nyt hän pääsee näyttämään. Ja sitten kun sieltä tuleekin yllätys, mä ajattelin, voi se teki sen taas. Niin siis olet kyllä oikeassa, että tästä jää vähän se sellainen, että ne teki sen taas yllätysmomentti, että tässä jää aika, niin kuin, tämä kakkoskausi varsinkin ei tuo sitä hirveästi sitä niin kuin, niitä kuolemia, sellaisia yllätyskuolemia varsinkin. Siinä on, on just, no joo, en mä tiedä voiko sitäkään sanoa yllätyskuolemaksi, että Rhaenys kuolee, koska se jotenkin aistii. Oli se vähän pedattu siihen, niin kuin, kyllä. Joo. Toisaalta nyt tässä kohtaa, kun Game of Thronesiankin tuli se 8 kautta ja nyt sitten tämä tässä, niin kyllähän sulla on jo sen mielessä, että voiko tässä mikään yllättää sinänsä, että oletatko sä automaattisesti vähän, että kaikki kuolee. Mutta olihan Game of Thronesissakin kakkoskausi itse asiassa varmaan se semmoinen, missä oli vähiten niitä yllätyskuolemia sellatti. Ehkä meillä on mahdollisuus siellä sit jatkossa myös saada sitä. Joo, ja sitten kun sota käynnistyy kunnolla, niin eiköhän siellä rupea porukkaa sitten heittää veivejään kyllä sitten. Ja no toi mä en tiedä, oliko se tulos tähän Sir Criston Coleen, jolla oli myös mielenkiintoinen arkki tässä. Että oli tosiaan samanlainen pinssi kuin sulla jossain kohtaa, mutta sehän vedettiin sitten kanssa sitten pois. Ja mun mielestä hänellä oli mielenkiintoista just se, että hän näkee vähän sitä sodan turhuutta tuolla jo, että kuinka täällä on nämä lohikärmeet ja mitäs me täällä tehdään. Niin hänellä on jotenkin, en tiedä mihinkä se hänen tarinaansa vie. Mä en tiedä, onko hän ihan mun suosikkihahmoja, mutta hänellä oli mielenkiintoista tarinaa kyllä tässä. Ja juurikin toi niin tämmöinen sotapäällikkönä sitten tiedostaa, että miksi me tässä oikein tehdään näitä asioita. Siellä voi olla aikamoisia käänteitä myös kyllä tulossa. Joo, mutta mä en oikein tiedä, kun se hahmo jotenkin niin kuin tökkii vastaan sellainen, että hänellä oli sitä kaarta, mutta sitten kun hän on hahmona hyvin ristiriitainen välillä, kun hän käy välillä tämän Alicenttin kanssa siellä vähän hommissa, ja sitten hän lähtee helposti taisteluun. Hän vähän vaihtaa aina sitä uskollisuutta myös periaatteessa, että kenen kanssa hän nyt on hyvää pataa, että ei oikein aina tiennyt, että sitten hän vaihtoi välillä sinne niin kuin, Aegonin kanssa oli hyvää pataa, no hetken päästä hän oli Aemondin kanssa sit parempaa pataa, ja ei aina niin kuin tiennyt, ja sitten hänellä niin kuin, välillä hän tuntuu, että hän ottaa niin kuin uskon myös tosi vahvasti aina niin kuin mukaan tähän kaikkeen, mutta silti sitten taas niin kuin, se välillä vaihtelee vähän, millainen hahmo se on, ja sitten ei oikein niin kuin pääse kiinni, että tykkääkö tästä hahmosta vai onko semmoinen vähän, että no en mä nyt oikein tiedä, mutta yksi mikä teki siitä ehkä tällä kaudella just niin kuin mielenkiintoisen lisän, niin oli sivuhahmona tämä Gwaine Hightower vai Kevain, tämän Alicentin veli, mikä tuli sieltä mukaan. Tästä, joo. Kyllä. Niin mä jotenkin tykkäsin. Tämä oli ihan mielenkiintoista vuorovaikutusta heidän kanssaan. Saatiin sieltä lisää näitä Hightowereita mukaan. Ja sitten oli hyvä vaan, kun Alicentti jossain vaiheessa jutteli veljensä kanssa siitä yhdestä lapsesta, jonka hän lähetti pois sinne, ja että mitä tälle kuului. Ja näin. Sitten mä olin vaan sanottu, että oliko sillä vielä joku lapsi vai mikä tämä oli, miten mä oon unohtanut tämän niin kuin, pois lähetetty, niin kuin, että mikä homma. Kukas hän nyt oli sitten, mä en nyt ainakaan saa päähän. Saiko selville sen? No sepä siinä olikin, että siinä oli se yksi lapsi, joka hän oli lähettänyt pois, mutta mulla oli vaan niin kuin kovin, että mä en nyt yhtään tiedä, että ketä tämä kaveri oli, kun se oli sinne lähetetty. Sitä vaan kerrottiin, että se oli lempeä ja naisten suosiossa, se oli siellä vanhassa kaupungissa opiskellut ja näin, mutta niin kuin, mulla oli ihan täysin se, että niin kuin, mikä juttu. Tässä on osittain myös ehkä se, että kun nämä on ollut tosi nuoria välillä ja sitten on hypätty eteenpäin, niin vähän sama kuin Rhaenyral on niitä muksuja, joita se lähetti tässä kaudessa pois sinne Laaksoon, niin sekin aina vaikeaa, että niin kuin kuinka monta lasta sillä nyt oikein oli, että se lähetti kuitenkin pari Targaryenin vaaleet poikaa, mutta sitten yhdellä pikkusella pojalla oli tummatkin hiukset edelleen, niin mä ajattelin, että eikö ne nyt jo kasvanut aikuisemmaksi, kun toinen kuoli ja toinen on taas mukana, mutta oliko siitä kolmaskin? Miten se on sitten edelleen näin nuori kaverityyliin, kun nämä muutkin on? Ja niin, vähän, että onko joidenkin näiden pikkulasten ikä vähän niin kuin väärin periaatteessa, että miten tämä yksi on ihan sama ikäinen kuin ne kaksi muuta siellä oli, vaikka se
niin kuin, pitäisi olla jo oletettavasti hiukan niitä sentään vanhempi. Joo, ei mitään hajoa kyllä tosta. Pitäisi olla toi sukupuu tuossa koko ajan ja pistää pauselle, että on tuossa vähän Aika lailla. Tai sitten ehkä sitten kun katsoo tämän niin putkeen joskus, niin pääsee paremmin kärryille, mutta kun mekin katsottiin vain ne recapit, niin mitäs kaikkea se ekalla kaudella nyt selvisikään, että varmasti siellä sitten pohjustettiin ja no mehän ei puhuttu ollenkaan vielä oikein tuosta Alicentista, minkä tuossa mainitsit, että hänellä kanssa. Olin sanomassa. Ja sitten, no itse asiassa ennen kuin mennään siihen, niin mä sanon siitä ekasta jaksosta, koska siellä oli mielenkiintoinen tämä kostosuunnitelma, kun Daemon tilaa Aemondin murha, ja sitten siellä meneekin tämmöinen taaperoikäinen prinssi sitten sieltä. Vedetään pää irti, ei näytetty sentään, mutta oli aika niin kuin brutaalia meininkiä kyllä siellä heti ensimmäisessä jaksossa. Tässä oli vähän jännä tässä muutenkin tällä kaudella, että se oli niin kuin, että se lähti tosi vauhdikkaasti, ja sitten oli niin kuin nelosjakso oli se niin kuin huippuhetki, ja sitten se siitä niin kuin lähti laskemaan, kun yleensä ne niin kuin kohoo loppua kohti, tai mitkä vaan TV-sarjat loppukliimaksia kohti, mutta nyt se ei niin kuin tässä ihan mennyt silleen. Se parhaat hetket oli siellä niin kuin alussa ja keskellä. Niin, siis joo, kyllä. Ja just se, että mua huvitti se, että kun tässä oli tämä, niin kuin sanoit, tämä murha, mikä laitettiin, että menkää tappamaan se prinssi. Että se on prinssi Aemon, se on helppo tietää, se on niin kuin tämän näköinen ja sillä on yksi silmä, se oli silmälappu. Miten unohtikin nämä kaverit sen vai kuin niin kuin tyhmiin oli, että no joku prinssi se oli se varmaan tämä näin, että pistetään tämä näin. Niin kuin, Mä tiedän, oliko niillä vaan pääsyä sinne asti, että ne sitten otti jonkun korvaavan niin kostosuunnitelman. Niin, ne alkoi siis pelkäämään periaatteessa sitä kiinni jäämistä, koska niillä ei ollut pääsyä sinne kuninkaallisten niin kuin, tiloihin oikeasti, ja sitten kun ne sinne meni, niin ehkä se oli se vaihtoehto, mutta sekin oli hyvä ovella niin kuin twistinä, sitä ei heti osannut odottaa, että siinä käy, mitä siinä käy, ja sitten kun niin sehän oli, kun se oli tämän kuningas Aegonin perillinen, eli poikalapsi, niin sitten siinä oli se, että no mitä sen jälkeen, kuka on perimyksessä sit seuraava sieltä, niin sehän oli niinku ovelaa, koska sit toisella puolella mennään siihen, että niillä on nainen, kun on kuningattaren, joka tavoittelee sitä valtaa, niin he ei voi mennä siihen. Niin sitten kun Aegonille käy huonosti tässä erässä jaksossa, niin ketä on perillinen? No se on Aemon veljenä. Niin se oli aika kylmäävää siinä sitten myös sitä kautta, kun Aemon alkoi miettimään varmaan, että kukahan tässä on perillinen seuraavaksi, että pitäisikö sitä tehdä sitten asialle jotakin, että saisi valtaa. Ja sittenhän siinä tapahtui. Siinä tapahtui. Tällä kaudella tapahtui kyllä niitä mukaviakin semmoisia yllätyksiä, mitä ei heti välttämättä osannut niin kuin ajatella. Tai sitten sen lisäksi se, että mä en arvannut, että se kuningas selvii siitä hengissä. Se oli kiva kyllä mun mielestä siinä, että siinä voi olla tosi meukasta. Niin kuin, tosi ei se kovin realistista ollut, että se tippui sieltä taivaalta ja jäikö lohikärmensä alle ja en tiedä miten se siitä selvisi. Vai pehmensikö se lohikärmestä laskeutua? No ilmeisesti sitten joo. Mutta ei se niin kuin kovin todennäköiseltä vaikuttanut. Mutta toi Alicentistä, mitä puhuttiin, niin siinä oli myös mielenkiintoista, kun tuossa viime kauden lopullahan sitten tämä toi Paddy Considinin esittämä tämä Viserys kuningas, niin on hänelle kuiskutellut ja hän on ymmärtänyt väärin, että kuka siellä nyt olisi sit seuraava hallitsija. Niin siinä oli ihan mielenkiintoista mun mielestä se, että kuinka hän kipuili sen kanssa ja hän koitti pitää niin kuin poikiaan aisoissa jotenkin, niin kuin, että ettei heistä tule ihan hirveitä ja kokee tunnontuskia siitä ja joutuu poistumaan sieltä neuvostosta ja kaikkea. Ja sitten lopulta sitten tämä, kun meillä on mielenkiintoista tämän Rhaenyran kanssa nämä keskustelut ja sitten vähän selviää ne väärinymmärrykset ja näin, niin mun mielestä ihan mielenkiintoista, miten tämä nyt tulee tästä jatkuu. Joo, ja siis Alicentti myös mielenkiintoisena sellatti, kun ei oikein niin kuin tiedä, että mitä hän niin kuin, kun ensin se lähtee oikeastaan siitä, että hän huomaa vähän, että hänen molemmat poikansa ei ihan kauhean tasapainoisia kavereita ole, ja kumpikaan sitten äitiä kuuntele. Sitten toi Rhaenyra tulee kertomaan hänelle sinne, he tapaa eka kerran kahdestaan siellä, kun he juttelee, ja sitten hän ymmärtää, kertooko mun isä tästä tulee ja jään laulusta, ja
että eihän se toinen Egoni, mistä hän puhuu ja näin, ja sitten hän alkaa niin kuin miettimään sitä jo ja lähtee etsimään periaatteessa Alisentti siis niin vähän ne todisteet, että onko tämä ja mikä juttu tämä oli, ja niin sitä huomaa niin kuin sitä enemmän, että hänen poikansa niin kuin, ei ole kauhean niin kuin, ens Egoni, että se ei ole kauhean niin kuin, hyvä lapsi niin sanotusti, ja sitten miten molemmat lapset kääntää vähän niin kuin äidille selkänsä, ja miten hänkin kääntää sitten molemmille pojille siinä selkänsä, ja ehkä sitten niin kuin vielä kauden lopussa hän on jopa valmis niin kuin tappamaan oman poikansa, koska jotta hän niin kuin pääsee pois tästä kaikesta, koska hän tajusi jotenkin, että hän haluaa pois tästä kaikesta. Niin se on kyllä hyvin mielenkiintoinen ja ehkä jopa käänsi niin kuin tämän hahmon paljon mielenkiintoisemmaksi tässä, miten kun hän huomaa sen, että miten hänet potkitaan pois siitä kuninkaan neuvostosta ja hänellä ei ole sitten enää paikkaa siellä ja niin kuin sen lisäksi hän niin kuin lupautuu jopa sen toisen poikansa niin kuin listimään. Osittain ehkä siitä hän ajattelee, että no se on aika huonossa jamassa, että se on poltettu ja kärsii siellä ja näin, mutta niin kuin silti hän on valmis niin kuin uhraamaan lapsensa, että hän pääsee pois tyttärensä kanssa. Niin kuin. Kyllä. Joo, mielenkiintoista. Miten sulla nyt sitten, oliko tämä sulle pettymys, lunastiko tämä sulle odotuksia? Mikä sun niin kuin fiilikset on tältä kaudelta nyt sitten vai mikä no siis niin kuin mä sanoisin, mä tykkään tosi paljon tästä sarjasta edelleen. Tämä on ehkä enemmän semmoinen vähän niin kuin välikausi, että rakentelee paljon, mutta mä myös tykkäsin siitä, koska tämä rakentelee mukavasti niitä hahmoja sellainen niin kuin rauhallisesti. Eli jos meillä tulee nyt se, että kun sieltä lähtee se sota, niin meillä oikeasti alkaa olemaan nämä niin kuin mielenkiintoisia nämä sodan eri osapuolet ja eri hahmot. Niin sen takia mä niin kuin tykkään siitä. Että esimerkiksi mikä ykköskaudessa yksi niin kuin pettymys oli se, että meillä on Lannisteri, joka oli aika tylsä, niin nyt me nähdään, miten tätä Tywin Lannisterikin saa jotain hiukan tekemistä. Joo, se on pikkusen ensin siellä vähän tylsänä, kun se on siellä neuvostossa vaan, ja sitten tämä eka jaksossa tämä pikkuprinssikin kiusaa häntä siellä, ja Aegon on valmis heti, että joo, saat olla ratsuna sille pojalle ja näin. Mutta miten hän sitten, kun hän lähtee sinne Essoksen puolelle hakemaan itselleen niin kuin, tätä merirosvoja tai näitä niin kuin, omaa laivastoa, niin se petasi tätä hahmoa mukavasti siihen. Ja mä niin kuin, aloin tykkäämään, että nyt meillä on täällä taas, niin kuin, mutta silti tässä sarjassa on niin outoa vaan katsoa, kun tässä ei ole sellaista ilkeät ja julmaa Lannisteria, vaan vähän niin kuin semmoinen mukava hölmö ehkä jopa. Niin, niin kuin... ihan semmoinen kuitenkin sympaattinen. Miten sulla se merirosvojen se johtaja tai nainen, että hän on kaiketi aiheuttanut kritiikkiä niin kuin fanien keskuudessa. Ja kun mä ihmettelin sitä, kun mä just juttelin tuossa Miikan kanssa, niin mä kehuin häntä, että mä ihan tykkäsin siitä hahmosta siinä. Niin. Vaikka en niin välittänyt niistä mutapaineista, mutta tykkäsin, miten se oli kirjoitettu, enkä mitenkään näyttelijätyötäkään kritisoisi, että ihan tykkäsin niin, ja koin niin kuin positiiviseksi, hyväksi lisäykseksi tänne, niin mitä mieltä sä tästä olit? Siis mun mielestä se oli varsin toimiva hahmo, ja sit niin kuin, mä tykkään siitä, että me myös saadaan sitä Essoksen puolen niitä hahmoja mukaan tähän näin menoon, koska ettei se jää niin kuin pelkästään sen Westeroksen mantereen niin kuin taisteluksi ja näin, että me saadaan myös sieltä sitä oveluutta, koska ykköskaudessa me nähtiin näitä tätä Trident-porukkaa, jotka siellä taisteli Daemonin kanssa silloin ja näin, niin nyt me saadaan myös tätä porukkaa lisää, niin se oli niin kuin hyvä lisä. Toki tämä hahmo jäi ehkä vähän vielä pintaraapasuksi, että odotan, mitä tapahtuu. Kyllä, esiteltiin vasta. Niin, että mitä tapahtuu hänelle seuraavaksi. Ja yksi, mitä mä jäin kaipaamaan, mainittiin vähän, mutta tässä ei ollut, niin Greyjoy. Mua kiinnostaa, että mitä heille kuuluu tässä sarjassa, tällä ajanjaksolla. Siellä mainittiin ohimennen vaan, että ne yrittää, että pitäisi saada Greyjoyt niin kuin mukaan niin kuin, tai jotain, mutta sitten me osattiin,
ne istuskelee siellä omissa halleissaan, ei ne niin ole niin kuin, ja näin, niin mä kaipaan, että tullaanko meidän sieltä esittelemään myös niin kuin tämän aikakauden Greyjoyt. Joo, ehkä kyllä kuvittelis varsinkin. Varsinkin se on aika mielenkiintoinen miljöö kanssa, sitten onko se jotenkin tuohon merisota-juttuun sitten liittyvää sitten heidän panoksensa, että kummalle puolelle astuu. Jotenkin vaikea kuvitella, että he olisivat tuon Reineran puolella, että varmaan tuossa niin sanotusti pahisten puolella, jotenkin semmoinen fiilis. Voisi ainakin kuvitella, mutta kuka sitä tietää, jos siinä on joku ovela semmoinen, mitä ei sitten miten tiedä, mutta sitä mä oikeastaan vähän odotan, että ne nähtäisiin sitten tällä 3. kaudella astuvan myös mukaan. Mitäs mieltä sä oot tosta, kun tämä nyt sanottiin, että on 4 kauden mittainen, niin onko haikea fiilis jo tässä kohtaa, koska se päättyy kuitenkin sitten 8 vuoden päästä, vai onko tämä hyvä juttu sun mielestä? Mä se oli vähän yli. Ei se todennäköisesti edes ole. Mä oon heti sitä mieltä, että se on hyvä. Ei tule sitä, että se venyy liian pitkälle. Ei tule sen olosta tässä kohtaa, kun tämä kausi muutenkin tuntuu jo vähän täytekaudelta, ja tässä haetaan niin kuin pidemmän kaavan kautta sitä niin kuin valmistelua sinne eteenpäin. Niin jos tämä nyt on ohi seuraavassa 2 kaudessa, niin meillä on ehkä chanssit siihen, että ei veny niin kuin turhaan, ja tämä pysyy niin kuin vielä hyvänä pakettina. Niin siksi mä kyllä ihan tykkään. Joo, voi olla, että sillä on niin kuin haikeet, mutta sitten kun niitä spin-offeja on tulossa yhtä sun toista, meillä on ensi vuonna tulossa se Knights of the Seven Kingdom, mitä on jo kuvattu, mutta sitten siellä on useampi niitä projekteja, mitä ei ole edes vielä kuvattu, että on niin kuin tulossakaan johonkin kohtaan, niin tuskin hirveästi Westeroksesta tulee ikävä, ja varsinkin kun tämä yksi spin-offi on se Aegonin valloitus, missä me nähdään tälle niin kuin jo esiosa, eli miten Targaryenet alun perin tulee Westeroksen puolelle. Voisiko pitää tehdä eri järjestyksessä? En ehkä, mutta niin eiköhän me saada edelleen paljon sitten lohikärmeitä ja Targaryeneja ja muuta ritareita, niin se on ehkä hyvä sen 4 kautta, mä luulen. Joo, mä oon samaa mieltä, että aika liikaa venytellään noita monia TV-sarjoja, jotka menettää sitten se ohtonsa. Ja kuten mä oon sanonut monesti, että miettii vaikka Walking Deadia, jos se olisi jätetty 6 kauteen, niin siinähän puhuttaisiin sitten kaikkien aikojen TV-sarjasta, mutta nyt siitä ei juurikaan puhuta. Niin, joo. Se ehkä oli vähän turhan pitkä sarja. Ihan hitus. No vähän enemmän. Mutta katsoin sen loppuun asti silloin aikanaan. Mutta oli se kärsimystä. Osa oli se kivinen tie. Osa oli aika kivistä ja varsinkin kun se meni välillä vähän siihen, että kun kausi alkoi, niin no niin, nyt katson ekan jakson, että mihin mennään, ja sitten sä yhtäkkiä huomasit, että jaha, tässä on mennyt 10 viikkoa, ja edelleen jäi niin kuin lopulta sitten aika binge-watchingiksi, koska ei niin napostellut aina välillä. Sitten oli kaveri, joka oli isosti mukana. Hän tykkäsi niin kuin loppuun asti ja odotti, että hei, kato nyt se ja kerro mulle mietteet, että tykkäsitkö sä tästä vai etkö tykännyt ja niin kuin, mitä mieltä sä olit siitä ja näin. Niin se oli vähän sellainen, että okei, no ota nyt hetki, että mä saan katsottu tätä 10 jaksoa, mitä mulla on katsovat. Jäi helposti. Et ole vetänyt uudestaan vielä. Et ole vetänyt 2 kertaa. Että... En ole koko sarjaa, mutta kyllähän mä katsoin niitä alkukausia silloin, kun sarja oli kesken, niin jo niin kuin useampaa kertaa. Sieltä on tullut tiettyyn asti katsottu pari otteeseen. Joo, kyllä. Joo, mutta mä luulen, että loppuuko meillä niin sanotusti aikakohta puoleen, niin pitäisikö meidän kertoa niin kuin vielä jotain, mitä haluat kertoa tästä House of the Dragonin 2. kaudesta? No mun mielestä tämän määrittelee hyvin paljon tämä jatko myöskin, että miten tämä sitten muovautuu päässä. Että tämä jätti nälkäiseksi, tämä oli tosi laadukasta, mutta mulla on jotenkin sellainen fiilis ollut, että tämä kyllä palkitsee myöskin, että tässä niin kuin palapelin paloja laitettu paikalleen ja sitten ensin sitä seuraavalla sitä niin kuin ruvetaan sitten lopullisesti kasaamaan, niin mulla on jotenkin sellainen fiilis, vaikka tämä on tämmöinen pohjustuskausi, niin ei tämä mikään valtava pettymys mulle ollut. Mä nautin hitaasta kerronnasta ja tälleen, mutta
tämä ei vaan tunnu kokonaiselta. Tämä on vähän tämmöinen, niin tuntuu joko puolikkaalta kaudelta ja ennen vähän kesken, että määrittelee, miten tämä tulee jatkumaan. Tämä voi olla tosi mestarillinen ratkaisu, jos tämä palkitsee seuraavalla kaudella niin huikeasti ja kaikki tämä työ, mitä tällä kaudella tehtiin, niin on sen arvosta ja ne kaikki on niin perusteltuja ratkaisuja. Kyllä se on aina niin tärkeää, että tutustutaan uusiin hahmoihin ennen kuin heitä lähetetään sotimaan tai kuolemaan, koska ei ne sitten tunnu, ne kuolemat ei tunnu missään tai ei tarvitse jännittää kenenkään puolesta. Että tulevaisuus määrittelee. En ole valtavan pettynyt, mutta odotin lisää. Laatusarja edelleen. Joo. Siis mä tykkäsin kyllä tosi paljon, mutta sellainen, että tämä jätti kuitenkin myös kylmäksi. Siellä oli hyvää hahmokehitystä, mielenkiintoisia uusia hahmoja, vanhat sai osa parempaa ehkä tarinankaarta kuin osa, mutta niin kuin toimi, näyttelijät vetää todella hyvin, ja olihan meillä tässä paljon lohikäärmeitä. Tämä niin kuin House of Dragon on, että siinä oli se 4. jaksossa se iso lohikäärmetaistelu, mutta sitten kun siellä oli sitä, että yritettiin löytää näitä lohikäärmen ratsastajia, niin oli mielenkiintoinen. Ensin lähetettiin tämä yksi kaveri sinne, jolle kävi huonosti. Sitten sinne lähetetään joku 80 tyyppiä, ja niin kuin vaan pari selviä siitä tyyliin. Niin tuli myös se, ja sitten varsinkin 4. jaksossa, kun oli tämä iso taistelu, niin miten paljon siellä niitä sotajoukkoja tapettiin niin kuin menemään vaan, niin siitä tuli myös se semmoinen, että niin kuin ymmärtää just sen Rhaenyran puolen siitä, että kun hän ei halua lähteä ottaa niitä lohikärmetten kanssa, koska siinä käy huonosti. Siinä kuolee todella paljon niin kuin porukkaa, niin siinä just nähtiin, miten kylmäävä se oli, sit, kun Kristen Colekin menee se ottaa kaveri olkapäissä, niin se onkin pelkkää tuhkaa vaan siinä ja hajoaa totaalisesti, että niin kuin nähtiin. Ja sitten sen lisäksi tietty, että nähtiin myös konkreettisesti, miten Aegonille kävi, kuin pahasti se palo siinä, niin kuin näkee sitä, että kuin paha se on, jos niitä tuodaan niitä lohikäärmeen mukaan. Ja nyt tämän niin kuin kauden lopussa Rhaenyra on sitten valmis lähtemään vielä lohikäärmeiden kanssa, sillä on vielä lisää niitä lohikäärmeitä. Ja sitten yksi, mitä se itse tiedän, niin on se, että Daemonin tämä toinen tyttö löyti itselleen sieltä laaksosta yhden lohikäärmeen vielä, niin niillä on vielä enemmän niitä lohikäärmen ratsastajia. Niin siellä on aikamoinen lohikäärmetanssi tiedossa sitten tulevaisuudessa. Kyllä. Sitten parin vuoden päästä. Niin, mutta haluatko antaa jotain arvosanaa tälle kaudelle? No kyllä mulla semmoinen, että jos se Game of Thrones oli hyvin pitkälti 5/5, jos ei niitä vikoja kausia oteta, että kyllä ne siinä laski kumminkin mun mielestä, vaikka mä annan sille paljon anteeksi. Ja tämä House of the Dragonin eka kausi oli ehkä sitten 4-4,5. Niin en mä tälle hirveästi alle 4 kyllä haluaisi antaa. Kyllä mä annan tälle 4/5 tähteä. Mun mielestä tämä oli kyllä äärimmäisen laadukas TV-sarja. Joo, mä itse sanoisin, että se 9/10, kun mennään tällä asteikolla, niin, niin mä oon sitä mieltä edelleen, että tämä lukeutuu siihen samaan kuin Game of Thrones, siihen niin kuin todella laatuviitteeksi ja yhdeksi tämän hetken parhaimmista sarjoista. Kyllä mä odotan mielenkiinnolla jatkoa, ja niin kuin sä sanot, se riippuu paljon myös siitä, että on se just semmoinen välikausi, joten tähän paljon liittyy se, että miten tämä jatkuu tästä eteenpäin. Et vaikka tämä oli välikausi, niin mä myös tykkäsin tästä silti, koska tässä oli rauhallinen ote ja pääsi ne hahmot, koska siinä oli monta semmoista hahmoa, mistä ei ihan varmaan ollut viime kaudelle, että miten ne toimii ja näin. Nyt ne sai paljon enemmän aikaa niin kuin kehittyä eteenpäin, vaikka siellä sitten samalla oli niin kuin esimerkiksi Daemonin haahuilu vähän turhan pitkään ja näin, että tässä oli vähän niin kuin se just, että toiset hahmot kehittyy mukavasti, toiset vaan haahuilee koko kauden niin kuin, paikallaan, vaikka sekin oli ihan mielenkiintoinen, mutta liikaa pitkitetty tarinankaari. Joo, kyllä. Tämä oli jännä, kun tämä oli niin kuin jotain juttuja pitkitetty ja tämä samalla tuntui, että tämä olisi pitänyt olla 10 jaksoa eikä 8 jaksoa tämän kauden. Ja nyt oli myöskin hyvä, että nyt ei tullut mahtisormukset samaan aikaan, että se ei tehnyt mahtisormuksille hyvää viimeksi, että tuli samaan aikaan House of the Dragonin kanssa, että tuli katsottua vuorotellen tyylin niitä. Niin toivottavasti se vähän petraisi siitä ekasta kaudesta tuossa, kun starttaa hetken päästä.
Siihen liittyen täytyy sanoa, kun mä viimeksi mua harmitti, että kun ne tuli yhtä aikaa, niin sulla oli niin kuin 2 fantasiamaailmaa niin kuin sekaisin aina vähän, niin nyt mä olin saattanut, että no niin, no ei siinä mitään, nyt ne alkaa eri aikaa, mutta kun House of the Dragon alkoi, niin kuin jollakaan, niin mä aloin katsoa sitä Rings of Powerin ykköskautta siitä uudestaan paremman puoliskon kanssa, niin mulla oli jälleen ne 2 maailmaa siellä sekaisin keskenään. No mutta toinen on nyt ainoastaan susta kiinni, että tosta et voi syyttää tuotantoyhtiöitä sitten ollenkaan. Näin on. Itse asetit itsesi tuohon paikkaan. Joo. Näin on, siitä mä sentään niin katoin nyt uudestaan sen ekan kauden toisin kuin tästä, että nyt on valmistautuneena siihen. Ja mä tykkään edelleen. Mä tykkäsin silloin ja mä tykkään edelleen siitä sarjasta, joten niin mä olen se outo lintu, joka tykkää siitä. Okay. Tämä oli hyvä tämä sun Harrison Ford ei mulla toiminut pää enää. Joo, no kumminkin. Hyvin esitit Harrison Fordia. Kyllä. Eli tietää, ketä seuraava Indiana Jones. Hän tekee kuitenkin jatkoon, niin minä. Kyllä. Tosin mä en tiedä, toivoks mä enää jatkoa, mutta voin mä katsoa tämmöinen Nikke Indiana Jones jutun kyllä sitten. Mä otan sut sidekickiksi siihen. Sä saat olla sorttunut. No niin, no kyllä se mulle käy. Mä voitan sitten 30 vuoden päästä Oscariin jostain muusta työstä. Niin, mieli sitä. Sopii. Mahtavaa. Mutta hei, kiitos Allu, kun tulit jälleen höpöttelemään. Ja on pahasti sitä mieltä, että pitäisi enemmän päästä juttelemaan aina Allun kanssa. Allun on mahtavat mietteet ja Allun oma podcast. Mikä homma podcast kannattaa ottaa haltuun. Meikäläisellä on usein ongelmana joissain podcasteissa se, että jos puhutaan leffasta tai sarjasta, mitä mä en ole nähnyt, niin sitten on aina vähän se, että mä tiedän, että mä haluan katsoa tämän, niin mä en ihan viittiin mennä vielä kuuntelemaan. Mutta nyt mä olen löytänyt tämmöisen uuden lähestymistavan, varsinkin just Mikä homma podcastiin. Meikäläinen on kuunnellut alut aina, koska nyt mä huomasin, että Allu tietää perhana tällä hetkellä leffamaailman uutisista enemmän kuin minä, niin mä oon joka kerta löytänyt jotain uutta, mitä mä en ole välttämättä kuullut. Niin on hauska kuunnella se osuus ainakin, ja sit jos uskaltaa kuunnella niin kuin jakson aiheen, riippuen kuin hyvin on itse siihen sitten koskakin perehtynyt, tai kuinka paljon siitä spoilataan. Joo, kyllähän minun podissani kyllä spoilataan paljon just vieraiden kanssa yleensä. Mä oon nyt ruvennut lisää niitä timestampeja myöskin siihen, että mä ajattelin, että se on hirveä homma, mutta ei se ole kun laittaa sulkuihin se aika. Niin, mutta joo, kiva kuulla, iso kiitos ja samoin aina mukava höpötellä sun kanssa. Ja kyllä näitä tässä aina, mikäli saadaan just aikatauluja sovittua, niin tehdään kyllä mielellään. Niin. Ja tosiaan YouTubesta löytää meikäläisen kanssa, niin käykää kurkkaa, jos tämän perusteella kiinnostaa, tai jos tämän perusteella ei kiinnosta, niin sitten ei tarvitse käydä kurkkaamassa. Voi silti käydä kurkkaamassa. Voi silti käydä kurkkaamassa, mutta tätä se on, mitä te saatte. Mahtavaa, kiitos Allu. Ja pidemmittä puhetta, ei muuta kuin ensi kertaa. Moro. Moro. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette
niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisältötuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffoja ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K:ta, DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.